ja sitten laitetaan Ukkoa nurin ja siitä hän lähtee sitten oikein kunnolla. Nyt on tappelu käynnissä siinä ja siitä otetaan Forsblom ja Karuvaara ottavat oikein kunnon tappelun tähän kohtaan vielä sitten ja monikatsoma villintyy aivan täysin ja sitten otetaan myöskin maalivahtien ottelu. No niin, Kolppanen vastaa Vinni keskiympyrässä, joten suunnataan spotlightit sinne siinä. Ville Kolppanen aavistuksen verran vanhempi veskari vastassa 18-vuotias Vinni. No niin, näitäkin harvemmin tulee nähtyä, mutta tänään Keravalla perjantai-illassa kaikki on mahdollista. Ensimmäinen maaliskuuta myöskin maalivahtien tappelu. Varsinkin näissä suomalaisissa kiekkosarjoissa hyvinkin harvinainen näky. Ja nyt otetaan miehestä mittaa. Vinni repii siitä Kolppasen paitaa pois ja sitten siitä vielä näin. Ihan hyvässä hengessä sitten vielä parit sananvaihdot siinä ja kyllähän tässä